Joo, otetaan superlyhyt GPS-simulaattori-esittely. Tässä signaaligenerointiin käytetään pienalaista HackRF-kloonia. Alkuperäisiä saa tilata esimerkiksi DigiKeystä. Sieltä signaali tuupataan vaimentimen, tässä tapauksessa askelvaimentimen läpi Myboxin Kepsi-evaluointiboardille. Homma alkaa siten, että ensin täytyy generoida se IQ, eli se IQ-tiedosto, eli se RF-signaali. Siihen voidaan käyttää tämmöistä verkosta löytyvää ilmasto-ohjelmaa, GPS STR-SIM, minne kerrotaan halutut koordinaatit, korkeus. Toi tiedosto on tuossa satelliitti-efemerisdataa, näitä löytyy verkosta kyllä imuroitavaksi. Ja yksinkertaisesti ajetaan. Tässä tapauksessa generoidaan 300 sekuntia GPS-signaalia. Ja tämä on tosiaan ihan raakaa IQ-dataa. Noin. Nyt se sai sen signaalin generoitua. Sitten käynnistetään GNU-radio. Sitä voi ajaa sekä Linuxilla että Windowsilla. Tämä on tämmöinen graafinen, low-graph-tyyppinen applikaatio, jolla voi itse asiassa tämä generoi Python-koodia. Eli tämän voi sitten ajaa kyllä ilmankin tätä GNU-radioa myöhemmin. Ja tässä mulla on vain muutama laatikko, missä kerrotaan toi äsken generoitu binääritiedosto, missä on siis se IQ-data. Se muutetaan kompleksiksi ja sitten tämä Osmo.Conf.Sync-loota tässä itse asiassa kuvaa HackRF-moduulia, eli se signaali vaan ajetaan sisälle. Sitten tässä on muutamia muita parametreja, niin kuin taajuus, mikä nyt tietenkin on GPS-taajuus. Sitten tämä yksinkertaisesti ajetaan. Kestää hetken aikaa, että se käynnistyy. Noin, nyt siltä lähti signaali tulemaan. Sitten avataan tämä Myboxin testiapplikaatio. Ja käynnistetään cold startti, kestää hetken. Se näkee signaaleja tässä kohtaa aika hyvällä voimakkuudella. Ja tuossa polulla on tällä hetkellä vaimennusta 70 desibeliä, eli signaalitaso on aika runsas, mikä on siinä mielessä hyvä, että sitä voi hyvin myös antennikammiossa käyttää antennin yli. Nyt se sai fiksin. Ja paikkakin näyttäisi olevan oikein, eli suurin piirtein tuolla jossain Tampereen seudulla. Signaalitasoa voi säätää tietenkin askelvaimentimesta, tai sitten tässä on tehty tämmöiset sliderit, millä voidaan signaalitasoa pulottaa myös tästä GNU-radion puolelta. Katsotaan tippuuko se. Eiköhän tämä näyttää vähän, se on tuo IFG tietysti. Näin, hyvin yksinkertainen, noin 100 € GPS-simulaattori.